Joo. Sitten olisi vielä tämmönen bändi kuin Blue Dread Hour Class. Bändihän ei yllätä meikäläistäkään niin kuin oikeastaan millään tavalla, mutta no, niillä on nyt ilmestynyt tämmönen Jur Haines, heidän ilmestyy, onko se ensi kuussa, pitkä soitto, mutta nyt niin, kuuntelin tässä just äsken King of Queens. Onko tämä nyt sinkku vai EP? EP. Niin semmoinen esimaistiainen siitä, mitä on tulossa. No, biisi King of Queens, Kings of Queens on ihan erittäin hyvää kuulosta. Sehän on tyypillistä Blue Drag Hour Classia, että tosi iskevät soundit, ja tyylihän on samassahan on jatkanut, missä niillä oli edellinen levy, esimerkiksi God Sent, niin siitä niin kuin jatketaan. Video on hauska, semmonen salapoliisimainen, se YouTubessa se King of Queens video. Siis mitäs biisistä voisi sanoa? No, tosi iskevää tämmöistä, mitä näitä on totuttu. Tämä on vähän samaa tyyliä kieltämättä kuin esimerkiksi tämä. Insomniumi esimerkiksi. Video on niin kuin sukeltaa, se on jännä, että tuo ensimmäinen King of Queens video, niin se sukeltaa kuin Agatha Christie-maisen klassisen etsivä tarinaan. Ja sitten siinä on nykyaikaiset metallimusiikki soundtrackiksi. Kappale on neljäs sinkku nyt, Jur Haines, joka julkaistaan 20.20. Niin siltä levyltä. Varmaankin se tulee olemaan aika kova levy. Sitten seuraava bändi niin oli tämä, ei bändi kun biisi, oli tämä Nightmares Are Dreams 2, joka oli huomattavasti kovempi veto kuin tuo King of Queens. Siinä oli sitten jo sitä tyypillistä Blue Dread Hour Classia, että mietti, että mitäköhän tästä taas tulee. Insomnium iski semmoisen EP, että huh, oksat pois. Mutta sitten kun iskee tämä toinen kotimainen, todellinen, sanottako nykyään on niin kuin, suomalaisen metallin kestomenestyjiä, niin Nightmares Are Dreams 2 niin on ihan helvetin hyvä biisi. Siis loistava biisi, mitä nyt on kuullut sitten. Näitä biisiä, tai siis olemme kuunnellut, nyt kuuntelin tätä EP, mutta olemme kuunnellut esimerkiksi seuraavan tuon Veritaksen. Se on ihan tyypillistä Blue Dross Horror-klassia, mutta se nyt ei, se ei ole niin kova ja jämäkkä isku tuossa biisissä kuin esimerkiksi Nightmares Are Dreams 2, mikä on niin kuin ehdottomasti tämän EP:n kovin tekele. Että kyllä niin kuin itse tässä nyt kuunnelleena, niin tolleen nopsasti kuunnellen äsken, niin tykkään kyllä kieltämättä. En voi sanoa, että siis tässä on hirveän vaikea, kun sattuu samaan aikaan niin kuin tulemaan niin kuin kaksi niin kuin erittäin kovaa melodista death metalli, joka on niin kuin meikäläisille aika niin kuin lähellä sydäntä, ainakin Insomnium on ollut aina. Ja sitten me on tähän Blue Dress Horcruxiin niin tutustunut vuosien varrella, niin God Sent oli ihan saatanan kova levy. Että sehän oli vuoden kovimpia Insomniumin kanssa jo 2019, ihan keppesti. No sitten jos levystä niin kun viimeinen biisi oli Drag Me the Train, niin se on mukava lopetus tälle EP:lle, että semmoista aivan samanlaista poljenttoahan tässä on kuin Godsendissä hyvin paljon. Mutta niin kun odotan kyllä innolla, että mitä saavat aikaiseksi vielä pitkäsoitolla.
on näitä niinku krouvaavia biisiä, nämä kaikki. Melodetin elementit on näissä kohtaavat instrumentaalin tunnelmissa. Ja kyllä tämä bändi, niin tämä on oman musiikkigenrensä parhaimpia kyllä. Sen verran pitää tuosta kokoonpanosta tietysti nyt sanoa, kun en yleensä sano, mutta kun Insomniumilla on. Vokaaleissa on Jarkko Kuokkanen, ja erittäin kova jätkä, on vetänyt siis omassa genressään yksi Suomen parhaita. Rummussa Jarkko Hyvönen, tosi hyvä tekijä myös. Bassossa Jose Moilanen, erittäin kova jätkä myös. Lauri Silvonen on kitarassa. Ja toisessa kitarassa, en tiedä kumpi näistä on liidikitara, on Joni Lahdekauppi, on helvetin kova. Ja myös kolmas kitaristi Eero Silvonen on erittäin kova. Että tämä porukka on ollut kasassa varmaan jo useamman vuoden, mutta kyllä niin kuin tuo levy, tuo Jurhaines, niin tulee varmasti olemaan erittäin kova levy. Ja jos tuosta arvostelu pitäisi antaa tälle tuolla ekalta kuuntelemalla, niin kyllä mä tykkäsin, ei se siitä kiinni ole, niin kyllä se siihen Insomnium oli ihan saatanan kova, ei tämä nyt huonommaksi jää, mutta piirun verran ehkä vielä on se raja siinä kulkee. Mutta kyllä minä sanon, että 4/5 tämäkin on. Että suosittelen, jos tykkäätte kuunnella kunnon melodista, että metallin, niin Blue Thread Hourglass, ottakaa helkutissa kuuntelun. Siitä löytyy kaikkea mahdolliset elementit, mitä tarvii. Sitten jos miettii, että mikä ero on Insomnium ja Blue Thread Hourglass, niin Insomniumin musiikin tunnelmallinen tilaa on enemmän tyylin sentenset ja niin, sitten synkät ajatukset ja tällaiset, mutta ei tämä huono tämä ottaa Blue Dress Hourglasskaan. Niin Kings of Queens EP 4/5, ottakaahan kuuntelun, suosittelen.